Morjes. Mä olen työjohtaja Fagerlund. Ja tämän videon myötä minä juhlistan suurta tapahtumaa ja perustan tämän YouTube-tilin, jossa tulee tulemaan videoita työn johtamisesta. Pääfokus tulee olemaan rakennusalalla, koska siinä mulla on vahva substanssi. Siellä on tullut valkokypärähommia puuhasteltua omaa aikas ja siellä on tullut tehtyä lähes kaikki tehtävissä olevat virheet ja sitä kautta opittua, että miten sitä hommaa ihan oikeasti kannattaa tehdä. Mikä siinä on vaikeaa ja mikä siinä on helppoa ja millä tavalla sitä voi helpottaa itselleen ja miten siitä ihan tolkuttomasta työmäärästä, mikä paikotelle työnjohtajien niskaan sataa, niin selviää paremmin ja kaikkea semmoista. Kaikessa yksinkertaisuudessaan mun missio on saada rakennusalan työjohtajille heidän ansaitsemansa kunnioitus. Työjohtaja Fagerlund kuittaa tämän. Tuosta alhaalta löytyy nettisivulinkki ja linkki mun linkkariin, missä on sitten aika paljon tekstiä aiheesta. Siitä saisi varmaan jo julkaistua kirjan, jos huvittaisi, mutta ei minusta ehkä ole kirjan tekijäksi. Niinpä minä teen videoita. Ei muuta kuin seuraavaan videoon ensi viikkoon. Morje!